Se on muoro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan asian oikea laita. Tällä kertaa vähän poikkeuksellisissa ää, ympäristössä ja ehkä tunnelmissakin ää, ollaan juuri päästy eduskunnan ää, hallituksen ensimmäisestä luottamusäänestyksestä. Mulla on täällä Miko Päripuum ja Joakkin Vikelius vieraana. Tarkoitus on vähän jutella hallitusohjelmasta. Kyse kysellään myöskin valiokuntapaikoista. Ja, ja muutoinkin kommentoidaan sitten vähän politiikkaa. Tota, aloitetaan ihan suoraan Mikon valiokuntapaikoista ja, ja tunnelmista. Niin, niin kerro lyhyesti, että minkälaisia, minkälaisia paikkoja tuli ja minkälaisin tunnelmin lähdet niitä, niitä niinku sitten työstämään. Kiitos kysymyksestä. Ja valiokuntapaikat, on puolustusvaliokunta ja työelämä- ja tasa-arvovaliokunta. Ja mole, molempiin lähden kyllä oikein onnellisena. Ja innostuneena työskentelemään, että molemmissa on sellaista, mikä kiinnostaa itseään ihan niin kuin vapaa-ajankin puolesta ja työelämä- ja tasa on myös lähellä sitä, mitä työelämässä on eri tehtävissä tavallaan kohdannut ja nähnyt, niin nyt pääsee sitten tämän eduskunnan puolelta käsiksi niihin asioihin, niin äärimmäisen mielenkiintoista. Loistavaa. Sitten Jookki, sama kysymys. Joo, mulle siunaantuu hallintovaliokunnan ja, ja, lakivaliokunnan paikat ja, ja molemmat on oikein mieluisia, erityisesti hallintovaliokunta sitä on ihan ykkösenä toivonut ja monessa vaalien alla olleessa keskustelussa ja paneelissa on nimennytkin sen, että mielelläni siellä olisin, jos läpi pääsisin, niin, niin oikein, oikein mielelläni lähden sinne, erityisesti nyt kun meillä on No, meillä on Mauri Peltokangas siellä puheenjohtajana ja sisäministeriössä on nyt perussuomalainen sisäministeri, joka on ajamassa läpi tiukempaa maahanmuuttopolitiikkaa, niin sehän on oikein, oikein kiva valiokunta sitten. Joo, ehdottomasti. Totta, että, että jos miettii puolustusvaliokunta ja hallintovaliokunta, niin hyvinkin voi ajatella tavoiteltuja valiokuntapaikkoja ensimmäisen kauden kansanedustajille, mutta toki Toki tuli reippaasti, niin hienot, hienot salkut, jos näin voi sanoa. Tosiaan meikäläinen, todettakoon, niin valiokunta ja suurivaliokunta, että on, on itsekin, sillä tavalla tyytyväinen paikkoihin toki työtäkin näissä kaikissa varmasti mm. tulee piisaamaan. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin, niin sitten mennään hallitusohjelmaan. Sitä veivattiin nyt viime viikosta lähtien aika tavalla, ja te itse, asiassa, itse siellä päivystytte vielä niin – viimeisiä puheenvuoroja Ää, nyt, nyt niin kuin, kun tätä kuvataan, niin eilisiltaan asti – tota, Piditte monia hyviä puheita, jos täytyisi sanoa ihan päällimmäisiä ajatuksia tuosta salikeskustelusta ja siitä, että minkälaista se debatti oli, mitä ehkä tuli vasemmalta laidalta argumentteja vastaan, miten niitä ammuttiin alas, niin jos Miko aloitat näistä. No vasemman laidan argumentit pohjautuu oikeastaan siihen, että kaikki mitä ohjelmassa on, niin on lähtökohtaisesti kamalaa ja hirveää ja näin ei pitäisi toimia se ristiriita, mikä heidän puheissaan oli, niin on käytännössä se iso kuva, eli he sanoo, että julkista taloutta pitää kyllä tasapainottaa, on välttämätöntä tehdä sopeutuksia, mutta he eivät esittäneet omissa argumenteissaan yhtä ainutta keinoa sille, että miten tämä julkisen talouden tasapainottaminen pitäisi tehdä. Ja näin ollen herää kyllä se kysymys, että tavoittelisivatko he oikeasti sitä, että julkinen talous saataisiin kuntoon jollakin aikavälillä, vai onko se vaan pelkkää puhetta ja Todellinen tarkoitus on jatkaa edelleen velkaantumista, mutta kyllä se, kyllä se valitettavan tota, surullista ja yksipuolista oli. Osittain myös sellaista, että hankin yksittäiseen kokonaisuuteen, väännetään, käännetään se ja muokataan se vielä omilla sanavalinnoilla, ei oleksikin potkulakia, mitä mm, kaikkea se mm. oli, meni ihan pelleilyksi se homma. Tuon et, et tason keskustelua se hyvin pitkälti oli, mutta tosiaan loppuillastahan sitten, Oppositio luovutti, että siellä ei ollut yhtä ainutta heidän edustajaa kommentoimassa hallitusohjelmaa, että ehkä se sitten kuitenkin oli sen verran hyvä hallitusohjelma. Kyllä, joo, no sitten. Mitä koitin tuossa laskeskella, niin onkohan me nyt kolmen, kolmessa istunnossa, kun tätä hallitusohjelmaa käsiteltiin, niin eilisilta se oli 11 tuntia putkeen. Ja jos ihan oikein laskeskelin, niin suunnilleen 30 tuntia käytetty tämän hallitusohjelman ympärillä käytävään keskusteluun tuolla eduskunnan täysistuntosalissa. Ää, paljon oli oppositio äänessä, mutta kuten Miko tässä kertoi, niin loppu, loppuvaiheessa loppui sitten se äänenkäyttö siitä. Ää, ehkä semmoisia keskeisiä huomioita on ju, juuri tämä, mitä, mitä Miko tässä nosti esille, eli paljon kritisoidaan esimerkiksi näitä veronalennuksia, mm. mitä tämä hallitus on tuottamassa ja toisaalta niitä toimia, joilla toteutetaan se julkistalouden tasapainotus, jota, en, jota, ennen vaaleja luvattiin ja johon käsittääkseni kaikki puolueet oli ainakin nimellisesti sitoutuneet jo ennen vaaleja. Jos ihan oikein muistan, niin Lee Andersson tai siis vasemmistoliiton edustajana, puheenjohtajana vielä, hän taas ihan keskustelussa todetakin nyt, että, että, kaikki puolueet on edelleen sitoutuneita julkistalouden mm. tasapainotukseen, mutta keinot on vain erilaisia. Mutta kuten Miko tässä esille toi, niin, niin ei ne puheenvuoroissa kyllä välity ne vaihtoehdot. Et siellä, siellä on kyllä kritiikkiä sitä kohtaa, mitä tämä hallitus tekee ja millä keinolla siihen julkistalouden tasapainotukseen, siis siihen kuuden miljardin tavoitteeseen mm. päästään. Mm. Mutta eipä kuulu demareiden, vihreiden, keskustan, vasemmistoliiton riveistä nyt oikeasti niitä vaihtoehtoja. Mm mistä he leikkaisivat mieluummin, mistä he hankkisivat niitä mm. työllisyystoimia, joilla sitten toisaalta ö, päästään lähemmästä julkistarojen tasapainotusta. Joo, ja siis itsekin kiinnitin just siihen huomiota, että onko sitten niin, että he, he, se pitää vaan lukea niinku rivien väleistä, että heidän keinonsa olisi vain ne veronkorotukset. Mm. Mutta he ei sano sitä missään ei. puheenvuorossa tuolla täysistuntosalissa, koska he itsekin tietää, että esimerkiksi keskiluokkaan kohdistuvat veronkorotukset, joihin se olisi pakko käytännössä kohdistaa, että saataisiin lisää verokertymää merkittävässä määrin, on äärimmäisen epäsuosittuja. Mm. Eli he jättää sen sanomatta ja sitten vaan monomaanisesti meuhkaa näistä leikkauksista. Ja kun mainitsit tuon Andersonin tuossa, mm. niin niin jäi sellainen ehkä kaikkein parhaiten mieleen, vaikka, vaikka tosiaan tunti tolkulla sitä, sitä hallitusohjelmaa käsiteltiin, niin Lee Anderson, josko oli vasemmistoliiton ryhmäpuheenvuorossa, niin hän käytti esimerkiksi tämmöistä ilmaisua, että potkitaan köyhiä päähän, mm. jos en ihan väärin muista. Ja, ja tämä oli niinku aika yllättävän paljonkin tämmöisellä tasolla, se retoriikka, mm. että siinä ei kyllä säästelty. ja, ja – Varmaan asettelee askelmerkkejä koko tulevalle hallituskaudelle, mutta sinänsä surullista, että sitten mitään vaihtoehtoa ei tuoda esiin siihen talouden tasapainottamiseen. Niin se on, se on ihan totta, että, että tavallaan jos jatkettaisiin tällä velkarallin niin linjalla, niin se kuinka paljon tulevat hallitukset kun koko ajan joudutaan ahtaamalle ja koko ajan velan korkokulut kasvaa, mitä, mikä sen osuus on meidän julkistaloudessa, mikä se on, mikä se on valtion budjetissa, niin se päähän potkiminen, se tuntuisi todella paljon kovemmalta, jos mitään julkistalouden tasapainotustoimia ei tehtäisi tässä ajassa. Että se jää koko ajan huomioimatta, että tätä hallitusohjelmaa ei tehdä vain tätä hetkeä varten. Joo. Tätä tehdään sen varten, sitä varten, että tulevilla hallituksilla ja myös tulevien sukupolvien suomalaisilla olisi mahdollisuus edes tämän tasoiseen hyvinvointivaltioon mm, kuin mitä meillä tässä ajassa on olemassa. Kyllä. Miten Miko kommentoit keskustan roolia ja, ja vähän niin kuin asennoitumista nyt sitten oppositiossa heidän puheenvuorojaan tuohon hallitusohjelmaan liittyen? Ja kyllähän siellä isossa kuvassa se pallo on aika lailla hukassa, näin voisi sanoa, että ei oikein ota selvää, että mitä he missäkin hetkessä haluaa. Että toisessa hetkessä Annika Saarikko kehuu hallituksen maatalouspoliittisia linjauksia hyväksi ja sitten yhtäkkiä ne onkin taas huonoja salipuheiden perusteella. Jopa pieniä keskitulosten veronalennuksiin keskusta kohdisti kritiikkiänsä. Sitten toisaalta he sanoivat, että he eivät halua hallitukseen ja jätti vastaamatta hallitustunnustelijaa eli kokoomuksen kysymyksiin silloin hallitusneuvotteluita edeltävässä ajassa. Eli he tavallaan halusivat mennä oppositioon, mutta sitten he kuitenkin esittävät epäluottamusta hallitukselle, että mikä se on se tavallaan heidän suuri tavoitteensa, niin omaan silmään näyttää nyt lähinnä siltä, että heidän ainoa tavoite on nyt päästä oppositioon huutamaan mahdollisimman paljon, jotta voisivat saada kannatuksensa, nousuun, että, että, kyllä se kauhean... No, vähän kävi sääliksi katsoa sitä keskustelua heidän osalta. Että. Niin, siinä tulee semmoinen fiilis, että reteesti ajellaan vain kaksilla rattailla mm, ja kyllä. luotetaan siihen, että sitten se negatiivinen julkisuus ei tartu heihin nyt, kun he eivät ole hallitusvastuussa ja sitten pääsevät poimia rusinoita pullasta niin sanotusti, mutta itse kiinnitin siihen huomiota, että kyllähän he omaksuivat aika lailla vasemmistolaisen linjan nyt kyllä. näissä puheenvuoroissaan, siis että he, he kritisoivat näitä säästötoimia ja myös esimerkiksi veronalennuksia, et, et, kyllä se oli mulle tietynlainen yllätys. On ja, ja, keskusta meni ensin vihervasemiston perässä hallitukseen, mikä oli todella epäsuosittu liike, paitsi keskustan äänestäjien keskuudessa, niin myös niiden keskusta -aktiivien keskuudessa. Ja nyt se meni sitten Tämä velkavasemmiston kanssa sitten myös oppositioon yhtä matkaa, kun heillä olisi tilaisuus, siis sekä perussuomalaiset että kokoomus, molemmat on toivottaneet keskustan hyvin tervetulleeksi hallitusyhteistyöhön, eli, eli tavallaan muuttamaan, muuttamaan omaa linjaansa, mutta myös sitä Suomen suuntaa, mutta he kategorisesti kieltäytyivät siitä, jättivät tyhjän paperin hallitustunnustelijalle, ja, ja nyt on kova huuto siitä, että me emme tasapainota julkistaloutta oikein. Mm. Eli he pitävät. Väärin sammutettu. Siis, siis he pitävät näitä veronalennusaikeitakin, mitä tällä hallituksella on, he pitää niitäkin ongelmallisina, koska he näkevät, että, että, että se, on, se on väärin tässä julkistarvojen tasapainotussuunnitelmassa, mutta, mutta ei ole tehneet minkälaisia tasapainotustoimia osana tuota velkaviisikkoa mm. tai velkahallitusta. Mm. He eivät tehneet mitään toimia. Oliko viimeisenä vuonna tuli jotain hyvin nimellisiä leikkauksia? Siis neljän hallitusvuoden aikana viimeisenä tuli leikkauksia, mutta silloinkin menot kasvoivat enemmän kuin, kuin tuota, mitä saatiin näitä säästötoimia aikaa. Joo. Ja, ja nyt, nyt on kova huuto siitä, että, mm. <laughs> että te tasapainotatte väärin. No, te ette tasapainottaneet ollenkaan. Joo. Joo, juuri näin. Ennen kuin mennään vielä selkeämmin perussuomalaisten tavoitteisiin ja siihen, minkälainen kädenjälki öö, me saatiin tuohon hallitusohjelmaan – niin, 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 niin kuin lyhyt kommentti juuri tuohon keskustaan ja, ja heidän kipuiluun, mutta myös tietyllä tavalla siis sosiaalidemokraattien toimintaan. Eli juuri tämä, että he ensin järjestään jättää kaikki sopeuttamistoimet ja säästötoimet omalla hallitusten tekemättä, päinvastoin lisää merkittävästi pysyviä julkisia menoja, sitten eivät edes yritä niin kuin hallitukseen, vaan luikkii oppositioon. Ja nyt saman tien, kun hallitusohjelma julkaistiin, niin sieltä alkaa niin älä siitä, että väärin sammutettu mm. ja, ja niin kuin mestaroidaan tätä. Kyllä, ja tähän on vielä todettava se, että vaalien alla esimerkiksi Saarikko toisti useaan kertaan, että hän ei sulje mitään säästötoimia pois. Mm. Kun esimerkiksi käytiin keskustelua tästä valtiovarainministeriön säästölistasta, niin hän monta kertaa paalutti, hän ei sulje mitään pois, hän ei sulje mitään pois ja nyt yhtäkkiä hän esittää puolueensa eduskuntaryhmän kanssa aivan järkyttynyt suurin piirtein melkein jokaiseen säästökohteeseen tässä hallitusohjelmassa. Että, et omaan silmään se näyttää semmoiselta teatterilta, jossa he itsekin on vähän pihalla, että ketä, mitä roolia haluavat näytellä. Joo, sitten tota, jos aloitetaan Mikosta, niin sä, sä pidit huikean puheen viime viikolla, jossa nimenomaan esitit sen asian näin, että tämä hallitus joutuu nyt siivoamaan Marinin hallituksen sotkuja. Ja, ja esitit siinä niinku aika monta äh, niinku keskeistä pointtia siitä, että mikä nyt, mikä nyt muuttuu, miten politiikka linja Suomessa muuttuu. Niin, niin tota, jos sun täytyisi jollain tavalla vetää yhteen, niin kuin miten perussuomalaiset sai omia tärkeitä asioita tässä läpi, niin miten, miten avaisit? Joo, no jos aloitetaan siitä, että hallitusohjelma on aina kompromissi, että se ei koskaan näytä siltä, mitä yksi puolue haluaisi sen näyttävän, vaan se muodostuu tässä tapauksessa neljän puolueen erilaisista näkemyksistä yhteen, niin sitä taustaa vasten voidaan peilata sitä, että mitä perussuomalaiset sai tässä hallitusohjelmassa läpi. No, esimerkiksi polttoaineen hintaan, niin poliittisilla päätöksillä polttoaineen hintaa ei tulla nostamaan. Esimerkiksi tämä jakeluvelvoite, joka meillä nyt valitettavasti tässä maassa on, niin edellinen hallitus, johon siis kuuluu keskusta ja demarit muun muassa, niin olivat päättäneet, että jakeluvelvoite tulisi nousemaan ensi vuoden alusta todella rajusti niin, että se jakeluvelvoitteen ura, minkä he päättivät, olisi johtanut jopa 40 sentin litrahintakorotuksiin polttoaineessa. No tästä perutettiin kokonaan. Ensi vuonna jakeluvelvoite ei ollenkaan nouse, pysyy tässä samassa ja sen jälkeen se lähtee pikkuhiljaa nousemaan. Ja tämä hiljainen nousu, mikä siinä jakeluvelvoitteessa tapahtuu, niin siihen tehdään kompensaatio. Sen, siinäkin se jakeluvelvoitteen niin sanottu sakkomalli, joka on hyvin monimutkainen juttu, mutta joka tapauksessa niin semmoinen rakennetaan, eli niitä sakkoma, sakkotasoja alennetaan, mikä sitten pyrkii vaikuttamaan siihen, että se hintataso ei nousisi siellä pumpulla. Toisekseen polttoainevero alennetaan, ja ajoneuvoveron perusvero alennetaan. Eli siis jo lähtökohtaisesti tämmöinen käännös autoilijoille, mitä ei nyt mm, ole Viime, viime vuosina, vuosina, kymmenen, nähty, että polttoainevero alennetaan, polttoainehinta pidetään poliittisin päätöksiin kurissa, niin tämmöistä ei ole koskaan ollut, niin tämä on jo itsessään historiallista. Ja tämä onnistui perussuomalaisten kanssa. Sen lisäksi infraan, eli esimerkiksi meidän tieliikenteeseen, niin kohdistetaan merkittävät merkittävä investointipaketit. Se tieliikenteen kokonaispotti taitaa liikkua siellä kolmen miljardin euro hujakoilla, eli aivan merkittävä, merkittävä panostus meidän tieverkkoon, myöskin sinne alemman tieverkon kunnostuksiin, koska kun me tiedetään, että Suomessa tieverkko on mm. todella surkeassa kunnossa. Niin tässä on niin muutamia tämmöisiä tuonne tieliikennepuolelle tehtäviä toimia tämän hallituskauden aikana. No sitten esimerkiksi tästä työverotuksesta, niin sen sijaan, että lähdettäisiin korottamaan työverotusta, niin sitä lähdetään alentamaan esimerkiksi pieniä keskitulosten verotusta alennetaan, mikä on jo niin lähtökohtaisesti myöskin aivan oikea linja. Meidän täytyy katsoa meidän kilpailijamaita, mutta myös toisaalta varmistua siitä, että meillä suomalaisilla on täällä ostovoimaa, erityisesti niillä, jotka sitä ostovoimaa tarvitsee arjessaan enemmän. Ja siinä tämä hallitus tulee painottamaan ne verohallennukset pieniä ja keskitulosille, ja se on oikea linja. Joo, ja me säästetään varsinainen herkkupala, eli maahanmuuttopolitiikan kiristykset, niin Joakimille toki nämä on vasta hmm. kirjauksia tässä vaiheessa, mutta Kyllä. aika vahvoja kirjauksia ovatkin. On siis se, se, mistä oppositiokin suostui antamaan perussuomalaisille kiitosta tuolla salikeskustelussa, oli se, että maahanmuuton kirjaukset hallitusohjelmassa, niin ne on, ne on hyvin tiukkoja ja ne käytännössä on nostamassa Suomen sille yleispohjoismaiselle tasolle tiukassa maahanmuuttopolitiikassa. Eli ei, ei puhuta siinä enää tästä 2000-luvun alun, 2010-luvun Ruotsin mallista, eli hyvin avoimien rajojen politiikasta ja sinisilmäisestä kotottamispolitiikasta, vaan tästä uudesta linjasta, mitä Tanskassa on ajettu jo pidempään ja joka nyt Ruotsissakin uuden oikeistohallituksen myötä on tullut, eli hyvin tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa, jossa maahanmuutosta tehdään velvoittavaa ja kaikelta maahanmuutolta edellytetään, että se on julkistaloudelle hyödyllistä eli se ei aiheuta kustannuksia tavallisille suomalaisille veronmaksajille, mutta että se ei myöskään aiheuta turvallisuusuhkaa vastaanottavalle yhteiskunnalle. Eli kuten Ruotsissa on nähty, niin tämä maahanmuuttokysymys koskettaa sekä sitä julkista taloutta, tukiriippuvuutta, kuinka monta maahanmuuttajaa meillä on sosiaaliturvan varassa, mutta sitten siitä aiheutuu myös näitä katujengi-ilmiöitä ja näitä ammuskeluita, jotka Ruotsissa kiihtyvään tahtiin, tahtiin lisääntyy. Viime vuonna oli 391 ampumistapausta Ruotsissa ja 62 kuolintapausta. Euroopan ennätyslukemat, EUn ennätyslukemat ja Suomi ottaa nyt mallia, mallia länsinaapurin kiristyksistä ja sieltä on tulossa aika, aika mittava maahanmuuttopaketti, joka sitten ajetaan sisäministeriössä ja hallintovaliokunnassa läpi. Eli turkka, se turvapaikka turvapaikkashoppaus, niin tullaan minimoimaan, pakolaiskiintiöstä leikataan, öö, hallitus on sitoutunut siihen, että jos tällaisia ikäviä rajakahakoita tavallaan turvapaikan, mm. haussa ilmenee, niin kaikkia toimivaltuuksia käytetään siihen, että rajat ollaan valmiita silloin sitten sulkemaan. Öö, siellä on ihan suoria kirjauksia siitä, että kotouttamisesta tehdään velvoittavaa ja sitä aletaan mittaamaan ihmisten ö, maahanmuuttajien oman kotoutumiskokemuksen sijaan oikeilla mittareilla, kuten työllisyydellä ja, ja toisaalta sitten, että kuinka tukiriippuvaisia nämä maahanmuuttajat on. Eli tulee oikeaa velvoittavuutta siihen, että sinne tulee kotoutua Suomeen. Myös työperäisen maahanmuuton puolella niin tulorajaa tullaan, tullaan korottamaan ja se, ollaan myös ankarampia sen suhteen, että jos se – työperäiseltä maahanmuuttajalta työt loppuu, niin, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että tänne ei jäädä sitten suomalaisella sosiaaliturvalla elelemään siksi aikaa, että, että aika, aika mittava paketti, paketti sieltä on tulossa, ja se on, se on kyllä iso onnistuminen perussuomalaisia erityisesti siitä syystä, että sitähän täällä eduskunnassa perussuomalaiset on ollut ajamassa jo vuodesta 2011 lähtien hyvin, hyvinkin kiivasti, ja tietysti pienemmällä porukalla jo sitä ennen, mm. eli että Suomen suunta muuttuu, ja nyt se, nyt se muuttuu, mutta... Pitkän aikaa siihen, siihen tarvittiin ja tarvittiin myös ne ikävät esimerkit Ruotsista, Tanskasta, Norjasta, mutta sitten kun muissa Pohjoismaissa nähtiin tämä muutos niin nyt Suomessakin oltiin valmiita siihen. Joo, itse käytin omassa puheenvuorossani tuolla salissa tällaista, että Pohjolan viimeisessäkin – Hölmölässä herättiin, vaikka kauan sitä torkuttamista kestikin, mm. että, että tavallaan, no parempi myöhään – kuin ei milloinkaan, ja, ja vielä siis tuossa oli kattavaa listausta, sitten siellä on lisäksi muun muassa – kansalaisuuden edellytysten kiristämistä, Kyllä. ja oma niin kuin vinkki jokaiselle – koko tämän vaalikauden ajaksi totta kai edellytetään ja toivotaan, että saadaan näitä kirjauksia niin konkretisoitua, mutta jos jossain kohtaa tulee semmoinen fiilis, että hetkonen, että niinku mitä ne persut siellä hallituksessa sai läpi, niin se hallitusohjelma on luettavissa valtioneuvoston sivuilta seuraavat neljä vuotta ja sieltä voi käydä katsoa, että mitä sinne ohjelmaan on kirjattu. Että et on niinku merkittävä asia. Ja sitten lyhyt kommentti tuohon jakeluvelvoiteasiaan ja bensan hintaan, niin se on jotenkin hassua, että miten tuolla eduskunnan käytävillä ja salissa niin keskustan ja, demareitten demareiden edustajat luulevat olevansa jotenkin tosi nokkelia, kun he jatkuvasti kyselee, että koska se bensan hinta laskee mm. ja kaikkea muuta vastaavaa sanalla sanottuna typerää, kun tilanne tosiaan on juuri niin kuin Miko tuossa selitit, että keskusta ja demarit oli itse jo – tehnyt semmoisen päätöksen, jolla bensan pumppuihin taisi noussut jopa noin 40 senttiä ensi, ensi vuodesta alkaen. Ja tämmöinen saadaan peruttua ja nämä ihmiset kehtaa vielä kysellä jotain tuommoisia niin mukanokkelia, vitsikkäitä mm. niin kuin typeryksiä. Mm. Eli itse, itse virittäneet sen pommin. Kyllä. Ja, mm. ja sitten me mentiin purkamaan ja saatiin sinne vielä myös polttoaineveron kevennyksiä tätä kompensaatiomallia niin kuin perälaudaksi mutta tämä musta vaan kuvastaa tosi hyvin sitä, että niin millä tasolla sitä politiikkaa tehdään, että riittää vaan, että kun sä saat hoettua tarpeeksi jotain tuommoista, että koska se bensan pumppuhinta nyt laskee. Ihan niin kuin ihmiset ei ymmärrä sitä, että ne on poliittisia päätöksiä, millä se olisi sitten noussut. Siis toi hyönälaumahan odottaa siis sitä, että bensahinta nousee. Se on heille niin kuin juhlanpäivä. Että ei heitä kiinnosta siinä tapauksessa, että miten se aiheuttaa suomalaisille, vaan että he pääsevät naureskelemaan. oikein niin kuin pystyy aistimaan kaikilla niin kuin aisteella ja. siellä salissa, miten ne niin oikein myhäilee ja kyhäilee ja. sen kanssa. Ja. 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 Vitsi siis ihan, ja. Siis ihan toivotaan, että ja. tavallaan maailmanmarkkinoilta tulisi semmoinen oikein bensapommi. Se öljykriisi. Että toisin sanoen siellä oppositiossa tällä hetkellä odotetaan niin kuin vesikielellä, että tulee öljykriisi ja uusi pelastuspaketti, mistä tulee miljardit. Niin niin kuin totta kai. Se ja, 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 ja se, se nähdään tuossa tavallaan keskustelussa, mitä tämä hallituselämän ympärillä käytiin. Kaikki kritiikki, lähest, lähestulkoon kaikki kritiikki. Sanoisin, että että et kaksi kolmasosaa, kolme neljäsosaa kaikesta siitä kritiikistä kohdistetaan perussuomalaisiin. Mm. Se on perussuomalaisten hakkaamista ihan kaikkien, mm. kaikkien tahojen osalta. Et, et, nyt kritiikki kohdistetaan perussuomalaisiin, koska halutaan nähdä sitä rakoulua, halutaan nähdä sitä hajoamista, halutaan nähdä sitä, että halutaan luoda se mielikuva, että mitkään lupaukset ei täyty. Et ainoa mitä saitte läpi on se, että nyt ja potkitaan päähän. Kyllä. Se on ainoa, mitä saatte läpi ja sen, sen varjolla sitten nyt, nyt köyhääkin potkitaan mm. päähän, mm. Eli, eli että saitte vain pahaa aikaan. Oli se pein. on se mielikuva, mitä halutaan, halutaan nyt luoda, että kokoomus pääsee aika, <laughs> aika vähällä tässä mm. tämän jos, jos, jos tästä salikeskustelusta voi vetää mitään johtopäätöksiä mm. siihen, millaista se vasemmiston kritiikki tulee seuraavat vuodet olemaan, Mut tähän pitää sanoa, että se oli myös, alkoi olla jotenkin niinku todella koomista jossain kohtaa, että jos ajatellaan, vedetään puheenvuoroja vähän yhteen ja sieltä napsitaan niitä sisältöjä, niin se oli, kehitysavun leikkaukset on aivan hirveitä ja kamalaa, tämä polttoainevero alentaminen, tämä jakeluvelvoitteen käytännössä kumoaminen tällä sakkomallilla, niin on aivan hirveitä, tämä maahanmuuton on, tämäkin on aivan kamala, ilmastopolitiikassa tehdään tämmöisiä ja tommosia vesityksiä hirveää, ympäristöministeriöltä leikataan aivan kamalaa ja sitten te perustut, ette ole saanut mitään läpi. Joo, kyllä, mm. että niin, koittakaa nyt valita. Mm. Että ko nyt valita, joo, siis tämä on, tää on ihan totta. Mutta tota, saa nähdä tosiaan jatkuvaksi se keskustelu tähän tyyliin koko neljä vuotta, mutta siis siinä niin monta kertaa – sitten siellä toisteltiin myös esimerkiksi sitä, että onneksi olkoon kokoomus, että tämä on niin täysin mm. kokoomuslainen – hallitusohjelma. Mutta sitten toisaalta niin järjestää monissa pääkirjoituksissakin on jo todettu, niin maahanmuuttopolitiikka – on niin täysin perussuomalaisten kynästä. Eli, eli tässä musta hahmottuu se iso kokonaisuus, että – et mitä voidaan odottaa, että jos kaikki vasemmistopuolueet jo etukäteen ilmoittaa, että perussuomalaisten hmm. kanssa ei leikitä ja keskusta luikkii käpykaartiin, niin silloinhan meillä on ainoa vaihtoehto, että jos me jonkunlainen toimiva hallitus tähän maahan niin halutaan saada ja perussuomalaiset haluaa edistää omia poliittisia tavoitteitaan, niin sitten se sit tapahtuu tämmöisellä koalittiolla. On ja tämä oli suhteellisen aikaisin ennen vaalejäky vaalejakin jo selvillä, että, että ei, ei perussuomalaiset voi muodostaa tai mennä hallitukseen oikeastaan millään muulla kokoonpanolla kuin johon kuuluu kokoomus. Mm -hmm. Se oli hyvin, hyvin tavallaan selkeätä jo ennen vaaleja koska niin moni puolue kategorisesti kieltäytyy yhteistyötä perussuomalaisten mm. kanssa, että kyllä sen kokoomuksenkin on pakko saada niitä omia tavoitteitaan läpi. Se näkyy osittain esimerkiksi näissä työmarkkina-asioissa, työmarkkina mutta, mutta jos nyt oikeasti verrataan tämän hallituksen ohjelmaa ja sitä, että miltä nämä työmarkkina-uudistukset ja reformit olisi näyttänyt, jos kokoomus olisi päässyt täysin itsenäisesti kirjoittamaan mm. ne esimerkiksi puolueen, puolueen ohjelmiensa mukaan, mm niin olisi, siinä on hyvin merkittävä on. ero, että tavallaan pitää myös suhteuttaa sitä, että kuinka paljon kokoomus tode, tosiasiallisesti sai itse kirjoittaa työmarkkinauudistuksia. Siinä on myös perussuomalaisilla iso rooli, että hallitusohjelma näyttää tältä, eikä kokoomuksen ohjelmalta. Jos ajattelee vaikka yleissitovuutta, mihin mm. monesti demarit viittaa, niin sehän säilyy yhä edelleen. Paikallisen mm. sopimisen pykäliä laajennetaan koskemaan niitä yrityksiä, jotka ei kuulu työnantajaliittoihin. Mm. Eli käytännössä puhutaan pienistä, hyvin pienistä mm. yrityksistä. Sama tämä saaripäivä asia Juuri näin. Mm. Ja sekin vielä semmoinenkin, että jos tessissä lukee, että ensimmäinen saarisulmapäivä on palkallinen, niin se myös on mm. palkallinen. Mm. Tätä yritettiin poliittisten vastustajien kautta niin kuin kääntää ihan toiseen uskoon, mutta näin se tulee olemaan, että jos hoitoalan Tessissä missä eka päivä on palkallinen, niin se on myös jatkossa palkallinen. Tämä hallitusohjelma ei sitä muuta mihinkään. Joo, ja siis monihan näistä työmarkkinauudistuksista oli myös rajattu koskemaan esimerkiksi vain alle 50 hengen yrityksiä. Hmm. Tota, niin mutta demarit tietysti paukuttaa sitä rumpua, kun se on heidän profiilikysymyksensä, mutta kyllä siinäkin semmoista teatterin makua on, että siis he itse ensin kieltäytyvät, että he ei voi missään nimessä olla perussuomalaisten kanssa hallituksessa hmm. Ja sitten he ihmettelevät sitä, että, että myös kokoomus saa joitakin tavoitteitaan hallitusohjelmaan. Ja, no niin, ja sitten sit kovasti mm. kohkataan siellä, että me kyllä luulimme, että perussuomalaiset olisivat sitä ja tätä, että se on aika halpaa, on. halpaa retoriikkaa. Mutta se on, se on opposition tehtävä. Niinhän opposition politiikka toimii, että revitään siellä, mis, mistä on revittävää löytyy. Mm. <laughs> Joo, et, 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 näin, se, näin se toki on. Sitä se tulee seuraavat neljä vuotta, neljä vuotta sitten olemaankin, että tikusta asiaa, jos ei mistään muusta. Kyllä. Kyllä, kyllä. Joo. Tuleeko teillä vielä jotain semmoisia nostoja, mitä haluaisitte tuoda, niin kuin Miko, hyvä? No ehkä jos kerrot vähän niistä kriminaalipoliittisista toimista, että siellä oli muutamia. Joo, siis erittäin hyvä nostoja. Itse asiassa tuin olemaan siinä pöydässä vielä neuvottelemassakin. Tota, puheenjohtajana oli Leena Meri meidän puolueesta ja, ja kyllähän meidän kriminaalipolitiikka muuttuu, siis että mennään tahtotilana selkeästi, että saataisiin rangaistuksiin kiristyksiä ja sitä yleistä, yleistä ajattelua niin kuin enemmän siihen suuntaan, että, että mietitään vähän sitä uhrinkin asemaa enemmän, eikä vaan sitä, että, että jotenkin yhteiskunnan huono-osaiset sitten vaan oireilisivat rikoksilla ja parempi olisi melkein, ettei vankiloita tarvitsisi olla ollenkaan. Hmm. Sinne saadaan jonkin verran panostuksia siis sekä oikeudenhoitoon että kriminaalipoliittisiin ohjelmiin, mutta niitä arvioidaan sitten vaalikauden kuluessa myös rahoituksen osalta. Että kaikkihan tietää kuitenkin, että pidemmät, pidemmät vankilatuomiot jotain mm. sitten maksaakin. Mutta siinäkin suhteessa niin ehdottomasti mennään niin kuin ihan perussuomalaisten ohjelmatason mm. tavoitteiden mukaan. ja tähän tapahtuu oikeastaan, jos, jos miettii niin melkein kaikissa meidän profiilikysymyksissä saatiin niin kuin erittäin hyviä kirjauksia sanotaan, että ehkä nyt rehellisyyden nimissä ainoa, mikä jäi uupumaan selkeästi, oli tietysti tämä meidän – suomalaisuus kautta kielipoliittinen ohjelma hmm. sattuneesta syystä. Hmm. Eli hmm. se, että jos se on jonkun muun puolueen – kynnyskysymys, että niitä ohjelman osia ei edistetä, niin sitten se on vähän niin kuin no can do. Siis se on kynnyskysymys kun tavallaan koko perussuomalaisten hallituksessa olemiselle, koska mikään muu – kokoonpano ei ollut mahdollinen. Eli, eli on aika luontevaakin, että – kielikysymysten osalta, niin, niin on jouduttu joustamaan. Niin, ja siinä ei. näkyy juuri se, että ka kaikki täytyy oli joistakin asioista mm. joustaa kyllä, sitten. Kyllä. Että, mm. Mm. Selvä homma, mutta hei, me saatiin tämmöiset pienet alkutahdit hallitusohjelman käsittelystä. Toivottavasti hallitusohjelman keskeisestä sisällöstäkin tuli jotakin todettua. Ja ei mitään, tässä kohtaa varmasti niin hyvät kesät teille molemmille – Taistelu jatkuu syksyllä. Voi myös. Mm. Taistelu jatkuu ja, ja palataan asiaan taas seuraavalla kerralla. Sitä ennen niin laitahan kanava tilaukseen, ilmoitukset päälle, samoin Herrojen kanavat YouTubessa ja muilla alustoilla tilaukseen. Ja... Ei mitään. Se on moro. Se on moro.